Täällä on tuttuja henkilöitä täällä studiossa. Saanko sanoa tuttavallisesti? Herra rehtori, jatsiton puheenjohtaja, mutta Klasuvaa vai? Saa sanoa Klasuvaa. Tervetuloa. Ja tämän vuoden jatsiton Yrjö-palkinnon saaja trumpetisti Esko Heikkinen. Esko, hyvää huomenta, tervetuloa. Hyvää huomenta. Paljon onnea vielä. Kiitos. Klaus, onko Esko kuinka luonehdi? Minkälainen on soittaja? Se on sellainen sirkeä silmäinen jo. Soittaa, kun mä sanoisin, hurjan sellainen melodisesti ne soolonsa. Sitten tuo Esko on semmoinen, että se on niinku pitänyt siis koko ajan niinku kuntoansa yllä hyvin kiitettävästi, että se ei ole semmoista kuin se toisella kädellä soittoa, vaan se on ihan oikeaa soittoa ja sä teet sen tosissas koko ajan. Niin. Sirkeä silmäinen trumpetista. Niin kuin sä sanoit sille, että syntyi nuori kikkarapäinen trumpetista. Kuinka on tässä tilaisuudessa? Niin minä sanoin, joo. Esko, sulla on pitkä ura takana, siihen mahtuu sotilassoittoa ja oikeastaan kaikkien Suomen johtavien orkesterien kanssa, mutta hyvin lähellä sydäntä on uuden musiikin orkesteri Umo. Kyllä. Kuinka paljon suomalainen, sanotaanko, ja koko jazz-maailma olisi köyhempi, jos se jo olisi Umoa sun mielestä? No kyllä se, en vaikea sanoa kuinka paljon, mutta tosi paljon. Mm. Että Umohan on tehnyt valtavasti. Sieltä 70-luvulta kun alkaa, niin olisi valtava määrä suuria taiteilijoita, mitä ei ole Suomessa koskaan käynyt. Ja suomalaiset ei ole saanut kontaktia sillä tavalla ulkolaisen jatsomuusikkoon niin Umon kautta. Että Umo on ollut ilman muuta semmoinen niin ensimmäinen jäänmurtaja sinne päin. Ja suuri onkin atomijäänmurtaja. Vaikuttanut hurjasti tuohon suomalaisten pitkän työn kehitykseen Umo, se on hyvin tärkeä siinä. Se on myös jonkinlainen näyteikkuna ulkomaalaisille, että on. Näin meillä soitetaan. Joo. Mikä merkitys sillä on, että Umo on vienyt suomalaista jatsia? On myös ihan hurja merkitys. Ajattelin, papi, kun tuotte Manhattan Transferin kanssa, niin esimerkiksi. No siinä ollaan oikeastaan Manhattanin näiden kanssa viety niin kuin suomalaista osaamista. Ei ole pystytty viemään suomalaista jatsia, että meillä on nyt viemässä me on niin kuin sitä kautta avattu väyliä ulospäin ja tehty tunnetuksia. Nyt meillä on niin kuin suunnitelma, nyt ruvetaan viemään sitä suomalaista jatsia sitten. Että nyt alkaa uskoa, ahaa, tämä oli se bändi, niin nyt ottaa vakavammin sitten meitä. Miten Klaus, sä oot todella pitkän linjan hyvin arvostettu pedagogi ja nyt Jazzliiton puheenjohtaja, niin Suomeen on syntynyt joukko, kuten Esko, aivan huippuluokka, kansainvälisen luokan soittajia, mutta kyllä, riittääkö meillä omaa porukkaa, omaa yleisöä? Meitä kuitenkin vaan 5 miljoonaa. Ja lainausmerkeissä tämä on tango kanssa. Sinähän provosoit. No, se on tarkoitus tässä hommassa. Kyllähän se on niin, että meidän täytyy ottaa niin kuin koko maailma käyttöön. Että kyllähän meidän pitäisi, siis tämä kansainvälinen homma, mitä hekin ovat tehneet, niin sitä pitäisi tehdä vaan lisää ja siinä pitäisi olla rohkeutta. Ja niin se on minusta edelleen kyllä puute, että on vaan muutamia, jotka liian vähän liikutaan maailmalla. Että se on esimerkiksi nyt on hyvä juttu, kun me on alkanut täällä ranskalais-suomalainen yhteistyö, tämä vapaa-tänne projekti, kun Jazzliiton kautta ollut. Mm-hmm. Se olisi on myöskin sitä, että jotenkaan Ranskaan menee suomalaisia muusikkoita, esimerkiksi Experiment, se fonihomma ja tällaista, niin semmoista on tapahtunut kyllä, mutta sitä pitäisi tapahtua paljon enemmän. Ja osa on siinä, että meillä ei myöskään oikein tuottajia, jotka tekevät. Meillä on tarkoitus aloittaa siellä konservatorio on nyt tämmöinen tuottajakoulutus ammattikorkeakoulun puitteissa. Mutta tämä on semmoinen asia, joka on niin kuin keskeneräinen minun mielestäni. Mikä Esko sinun mielestäsi teidän jazzmuusikoiden soittajien arvostus on tämän päivän Suomessa? Mitä sä itse koet sen? Kyllä mun mielestä arvostus on hyvä. Että se on parantunut sinäkin aikana, mitä mä oon ollut kuvioissa mukana jo kauan. Että kyllä se, tietenkin, onko sitä koskaan tarpeeksi, mutta kyllä se on parantunut ja tietysti kiitos hyvien soittajien, että aina on parantamisen varaa, se on ihan selvä. Onko se tuonut mukanaan sitten myöskin sanotaanko lisääntyvässä määrin taloudellisia arvoja? Suomeksi on niin kuin enemmän toimeentuloa vai onko se vain niin kuin rakkauslaji? No kyllä se vielä hirveän pitkälle Suomessa rakkauslaji on, että toivois enemmän kyllä sitä toistakin puolta saavan, että kun me uskon, että tämä niin kuin vuosien saatossa paranee, että on paljon hienoja soittajia, mitkä niin kuin tuntuu, että ne saavat vasta ulkomailta keikkoja ja tunnustusta niin kuin kansainvälisen tason olevia muusikkoja, mitkä ne ei ole Umossa jo mukana. Heille se olisi enemmän töitä kyllä. Niin yksi asia on, että me pyritään nyt saamaan se tämmöinen, kuinka mä sanoisin, jatsin näyteikkuna aikaan viimeistään nyt
vuonna 2000, mutta se pitäisi saada toimimaan jo nyt, tai pitäisi saada toimimaan jo ensi vuonna, koska silloinhan alkaa ihmiset tulla tänne, kun on Euroopan pääkaupunki, niin on se aika hurjaa, että meillä ei ole siis semmoista jats-klubia, joka olisi tämmöinen näyteikkuna, jossa sanottaisiin niin kuin monialaisesti. Siis ei meillä ole. Et meillä on tämä Storyville, joka edustaa tämmöistä perinteistä ja yhtä aluetta. Mutta siis semmoista, jossa todella olisi poikki koko linjan ja voisi esittää niin kuin esimerkiksi nyt Umoa ja kaikkea muuta, mitä löytyy, meidän nuoria bändejä. Ja, niin se on nyt tässä semmoinen hirveän tärkeä asia, joka se täytyy saada toimimaan. Mutta olisiko se sitten vaan sen hetken lapsi, kun ollaan kulttuuripääkaupunki, vai tarkoitatko, että se tulisi tietenkään oikein selkeä jatkuva, vähän niin kuin saliduunaamassa Oulun kylää ja tämmöisiä, että kyllä, se jatkuva. Sitä tarkoitan. Ja sellainen täytyy saada. Että esimerkiksi muissa Pohjoismaissa on. Ja niin tietysti sen täytyy toimia myöskin kaupallisesti, mutta semmoinen on ihan välttämättä saatava. Esimerkiksi Tanskassa toimii sillä tavalla, että konsertit on aikaisemmin, kun siis niin kuin bändit alkaa soittaa aikaisemmin, että on selkeästi konserttiyleisö. Ja sitten sen jälkeen se muuttuu se paikka toiseksi, vaikka nyt diskoksi tai siis ihan muunlaiseksi, johon tulee uusi yleisö sitten. Ja tällä tavalla saa se esimerkiksi kaupallisesti toimimaan. Ja tässä on yksi malli, jota on Tanskassa parhaiten ehkä käytetty, mutta sama on kyllä Norjassa ja Ruotsissakin. Että tämä on niin kuin se idea, mitä nyt ajetaan. Vuorotyöläinen innolla liputtaa semmoiselle aiheelle, että konsertit alkaisivat vähän aikaisemmin kuin mitä ne yleensä alkavat nykyaikana. Mutta onko siihen mitään realistisia mahdollisuuksia? Esimerkiksi Jumo Jazz Club niin joutuu jossain vaiheessa lopettamaan. Riittääkö meillä yleisöä tämän tyyppisen? Mä yritän just sanoa sitä, että jos esimerkiksi se malli, että siinä toimisi niin kuin tavallaan kaksi eri aluetta, tämä jazzmusiikin alue ja vaikka poikkitaiteellisesti, vaikka tanssiakin, ja sitten olisi sitten se muuttuisi tämmöisessä rock-paikaksi esimerkiksi. Ja se tulisi myöhemmin olla uusille, koska niillähän liikkuu vasta joskus siellä puolen yön tienoilla. Eli tulisi niin kuin uusi konserttikäytäntö. Eli se olisi niin kuin konsertin omaisempaa, että siellä kuunneltaisiin eikä öristäisi. Ja kysymättä se vielä Esko sulta, kysyisin tähän loppuun. Sait tämän Yrjö-palkinnon, se oli 30. kerta, kun se jaettiin. Kuinka korkealle sä sen arvostat? Kyllä se mun mielestä se on se hienointa, mitä mulle on sattunut tällä palkitsemisen aralla. Kyllä mä sitä arvostan erittäin paljon. Se on, että yllätyin kovasti sitä, mutta se on hieno juttu. Ansiosta. Toivottavasti. Hienoa, että kävitte, ja siinä taas Klaus Järvisen linjapuhe. Suomeen on saatava sellainen. Kyllä, juuri näin. On saatava. On niin. Kiitos ja hyvät herrat. Nyt katsotaan uutisia.